Nyt se on sitten se hetki päivästä, että minä rupean leipomaan. Eli aamupäivän siivosin, sitten lähdettiin Lissun kanssa pihahommiin. Puu liiterissä vähän raivasin ja sitten täytin kaikki mahdolliset nuo S-Marketin kauppakassit niin täyteen puita. Sain yhden nurkkauksen tyhjäksi, niin siihen voin siirtää sitten vaikka puutarhakalusteet jo vähän lähemmäs, että kun se ihana hetki koittaa, että ulkosaunan terassi on jo sulaa ja kaikkialta muualtakin tuo valkoinen talven ihme on hävinnyt, niin ovat jo sitten puutarhakeinun istuinosa ja ne puutarhakalusteet niin lähempänä ovea. Ja sittenhän se alkaa jossain vaiheessa se puusavotointi, mutta ihan tuntuu kyllä uskomattomalta, että minulla on jo kuukauden päästä maanantaina niin kuin alkaisi, oliko se nyt 8. päivä toukokuuta vai 13. Joka tapauksessa niin noin kuukauden päästä alkaa kesälomaa. Mutta kyllä niitä ihmeitä on. Joka vuosihan minä pien toukokuussa, milloin vähän aikaisemmin toukokuussa aloitan ja milloin vähän myöhemmin. Siinä 7. ja 8. päivän tietä, millä minä olen kyllä monesti aloittanut. Niin vaikka näyttää ihan epätoivoiselta vielä huhtikuun puolella, mutta sitten yhtäkkiä niin kuin se onkin se kevät ja sitten on ihana alkukesää jo ja toukokuu on yleensä ollut monena vuonna, niin miltei kesän lämpimin ja sateettomin kuukausi. Mutta saan nähdä, miten tänä vuonna käypi, mutta se siitä. Liiterissä oli mukava, siis varmaan oltiin ainakin 2 tuntia. Raivasin vähän nurkkia ja talven aikana kertynyt poltettavaa, mutta en vielä niin pitkälle päässyt, että olisin ruvennut polttelemaan. On niin paljon luntakin tuolla roskien polttopaikalla, että antaahan niitä vielä olla, mutta oli ihana semmoinen raikas, kun nyt on pakkanen lauhtunut. Ei viime yönä enää kova pakkanen ollutkaan, mutta nyt on varmaan plussan puolella tai nollassa ainakin. Niin semmoinen ihana raikas ilma, sai kyllä ihan kunnon happihyppelyt, niin. Niin. Sitten minä ajattelin, että tämän puheen pieleen niin rupean leipomaan taas semmoista leivonnaista, missä ei tarvita uunia. Sähkövatkainta tarvitaan tuon kermanvatkaamiseen. Siellä on jo kerma, eli täytteen digestive-keksi pohjalla oleva mangojuustokakku. Mä oon tehnyt tätä yhden kerran aikaisemmin ja siitä on varmaankin. Muistelen, että oli jo sitä aikaa, että tein jo videoita ihan silloin alkuaikoina, eli 4 vuotta sitten. Mutta nyt otin taas netistä paperin palaselle, sutaisin kirjoittaa ohjeen. Minä laitan vaikka videon alapuolella olevaan tietojen kenttään, niin, että mikä ohje on tämä. Mutta kun googlaa mangojuustokakku, niin kyllä tulee nimittäin erilaisia ohjeita. Tähän tulee siis digestivekeksiä 200 grammaa, eli 1,5 pakettia. Minä ne tällä saavasekottimilla murskaan ohueksi muruksi, ihan hienoksi. Ja sitten 75 grammaa voita on siinä menossa mikroaaltouuni, niin sulavoisekotetaan sitten tuohon keksimurskaan ja painellaan irtopohjavuokan pohjalle ja sitten tehdään tuo täyte. Ja tähän täytteeseen tuli 2 desiä kuohukermaa, 250 grammaa rahkaa, 180 grammaa tuorejuustoa, mutta minulla ei ollutkaan rahkaa. Minä eilen pyörittelin kaupassa käsissäni, että otanko, mutta sitten arvelin, että on mulla, että käytetään entiset pois, eikä ollutkaan. Mutta mulla on Violan tuorejuustoa, tuo 200 gramman rasia ja sitten mascarponejuustoa, niin minä käytän nuo. On maustamatonta jukurttia, sitäkin on joskus laittanut niin kuin juustokakkuihin. Niin sekin kyllä käypi, että jos näyttää, että tulee liian tönkötsööniä noista, niin sitten mä laimennan sitä vaikka tuolla, pehmennän tuolla
maustamattomalla jogurtilla, mutta niillä mennään, mitä kaapista löytyy. Sitten puristan pikkusen sitruunamehua siihen täytteeseen ja sitten on piltti. Oliko tässä ohjeessa, ei ollut tässä joku toinen ohje, missä oli nimenomaan kaksi purkkia pilttimangorahkaa. Eli näissä on joku 125 grammaa reilu desi per purkki. No sepä riittää, kun tässä on 2,5 mangososetta. Sitten tarvitsisi vielä, eipä riitäkään. Minä en ole ihan varma, onko mulla kaapissa mangososetta. Tähän tulisi se kiilekuorute, mutta pitäisikö minun tehdä sillä tavalla, että tämä on nyt toisella ohjella. Missähän mulla muuten se oli tässä siivotessa se paperi. Tässä pöydällä, millä ohjella minä sen. Siihen oli vaan tuo 2 purkkia pilttimangososetta. Mutta tehdään mitä pystytään ja mihin tarvikkeet riittää. Sitten tietysti sokeria makeutta lisäämään ja vaniljasokeria minä laitan. Liivatteilla se hyydytetään. Ja jos tehtäisiin se kiille, voisikohan sen tehdä ja miksi ei voisi kun vaan tekee, niin jostain vaikka mansikka hiilosta tekisikin sen kiille. Kun mitä se haittaa, jos on keltainen kellertävä yksi kerros ja sitten on punainen pinta. Katsotaan. Mutta minä laitan tuon kerman vatkautumaan, voin sulaamaan ja rupean murskaamaan nuo puoli pakettia keksiä. Se on muuten 14 keksiä, niin puoli pakettia, jos joku miettii. Taikka näkeehän sen aika helposti tuosta päältä päinkin. Mutta laskin ihan kappaleita, niin 14 kappaletta on just puoli pakettia. Ne on siellä murskana. Ja siinä on sulavoi. Ja sulavoi sekoitetaan keksimurskaan. Ei ollut kirkastettua voita, kun pistin tuon vaahonkin. Otan taas 2 kättä ja Black & Decker tähän ja kerma on siinä vatkattuna vaahoksi ja seuraavaksi mä sekoitan siihen tuon tuorejuuston ja mascarponejuuston ja sokerit. Liivatelehdet pitää laittaa likkoomaan. Tuo pyykkikone jyskytti taustalla, niin en pistänyt kameraa päälle, suottaisi ruveta kohta uudelle linkomaan. Siellä on nytten siis kerma oli vaahtona ja siellä on sokeria desin verran ja 2 teelusikkaa vaniljasokeria. Ei ollut kyllä desin verran sokeria kuin 0,5 desiä. No voi olla, että joutuu lisäämään. Nuohan on niin mauttomia nuo, varsinkin tuo tuore juusto. Pitäisi mä muuta sinne panin. Vaniljasokeria 2 teelusikkaa. Mascarponen juuston ja tuoren juuston. Pistän sekaan sinne ja sitten lisään. Puristin siis puolen sitruunan mehun, mutta en laita sitä ehkä kokonaan. Liivatelehdet on tuolla liossa ohjeen mukaan 5. Minä laitoin 6, koska minä laitan. Tämä on tämä sitruunamehu. Niin no ohjeessa oli sille, että liivatelehdet, sitten kun ne on veessä lionneet, niin sulatetaan tuohon kiehuvaan sitruunaan. Mehu, mutta minä en sitä tiedä. Minä olen yhden kerran sen tehnyt, että sitruunamehu on sen liivatteen liottanut ja olen varmaan jollain videolla jo kerran tai kahdesti tai kolmesti maininnut, että se jotenkin, niin kuin se ei, se sakkautu jotenkin, se, niin minä arvelin, että oliko se siinä sitruunamehussa, että se oli niin kuin liian hapanta, että se liivate sillä reagoi. Tietysti pitäisi taas myytti murtaa ja kokkeilla uudelleen, mutta enpähän ota sitä riskiä. Pistän mauksi. Vähän tuota sitruunamehua ja sitten ihan pieneen vesitilkkaan, kiehuvan veteen vesitilkkaan sekoitan ne pehmenneet liivatelehdet, sillä lailla mä teen. Ja sitten, no nuo voi panna nuo mangososeet tuon. Ai että tuoksuu hyvälle.
Nämä on ihan sokerittomia, kun nämä on niitä pikkuvaa. Keksipohja on jo siinä valmiina. Irtopohja vuokassa ja laitetaanko yksi purkki ensin. Tämä on aika löysää, niin riittääköhän tuo 6 kaan liivaten lehti. Pitäisikö laittaa 7? Mitäs mä näistä voi jää askarelle pilttipurkeista sitten? Jouluna tai kesällä niistähän voi tehdä vaikka mitään. Mä kuuluin ennen vanhaan lapsena. Siis olin partiossakin, mutta olin, sitä ennen oli semmoinen kerho, joku semmoinen askartelukerho. Meidän ala-asteen yksi opettaja. Nyt mä panin 2, mutta niinhän se piti ohjeen mukaan ollakin. Puhuu yhteen tekköä toista, mutta yksi meidän alaluokkien opettaja niin piti sitä aina koulun jälkeen jäätiin. Siellä tehtiin vaikka mitä, milloin käsitöitä ja milloin askartelua. Ja se oli mukava, tykkäsin hirveästi. Sittenhän me yhteen aikaan piettiin semmoisena varhaisteininä tai sanotaan, että ehkä vähän siinä 10 vuotta tai vähän päälle. No, niin kylän tyttöjen kanssa piettiin semmoista käsityöpiiriä. Sekin oli tosi mukavaa. Aina milloin kenenkin luona kokoonnutti, olisiko se ollut sitten kerran viikossa ja tehtiin jotain, virkattiin tai neulottiin tai mukavaa oli. Kivaa oli siihen aikaan, kun minä olen ollut lapsi, niin oli, ei ollut kylät autioituneet niin kuin nykyään, vaan oli joka talossa oli. Ei ollut tyhjiä taloja, vaan oli joka talossa oli lapsiperheitä ja paljon oli lapsia meidän kylälläkin. Milloin kesällä pesäpalloa pelattiin ja milloin mitään, mutta sitten ihan tyttöporukallakin kokoonnuttiin. Ei sitä kauaa, olisiko ollut sen yhden ehkä kesän tai sitten se tyrehty, tuli muut harrastukset. Tilalle partiossa minä kävin aika pitkään, olin jo varmaan peruskoulun ylemmille luokille menossa ainakin, tai olinko jo aloittanut, niin olin vielä partiossa. Se oli kans mukavaa. Nyt minä pyöräytän ne sekaisin ja sitten pikkuhiljaa lisään tuota sitruunamehua siihen ja maistelen. Tämä on sikäli mukavaa, aika nopea. Ja sitten kun ei tarvitse paistaa eikä mitään, sitten kun on valmis, niin sitten laitetaan vaan, taikka täyte on tuossa keksipohjan päällä, niin sitten laitetaan vaan kylmään. Ja 3-4 tuntiahan se siellä saa olla, että jos vaikka huomenna päiväkahvilla sitten pääsette mukaan maistelemaan. Pannaan tämä nytte. Ratkaimella ainakin aluksi sekaisin menee paremmin, tuore juusto on niin kovaa koppuraa. Nyt mä löysin sen, minkä eilen kaivelin tämä ohje ja tämän mukaan kävin kaupassa. En muista tätäkään, mistä tämä on alkuperäin, mutta tässä olisi 300 grammaa digestivekeksiä ja 120 grammaa voita. Eli tämä oli isompaa vuokaan. Tuo on 24 senttiä halka sieltään tuo, mihin minä tein. Täytteeseen tulisi jopa 8 liivaten lehteä ja täytteeseen 400 grammaa maustamatonta tuore juustoa. Eli 2 tuommoista violorasia on 400 grammaa. 5 desiä kuohukermaa. Ja sitten tilkkaan kiehuvaa vettä, niin sekoitetaan ne liivatteen lehet. 2 desiä sokeria, aika paljon sokeria. 4 teelusikkaa vaniljasokeria. No, en tiedä. Aika mukavan makusta tuo, siis tosi raikasta. Siinä on, minä pikkusen lisäsin sokeria ja vielä panin teelusikallisen vaniljasokeria. Ihan mielettömän hyvän makusta.
Harmi, etten ostanut mangoa niin kuin hedelmänä, että taikka on sitä säilykkeenäkin, olisi voinut pistää sattumia, eli mangon paloja sinne. Sekka ensi kerran minä olen viisaampi, teen silleen. Mutta kun minä tämän ohjeen kanssa menin kauppaan ja tämän tiimoilta ostin tarvikkeet. Sitten tähän tulee tuo päällykseen. Tässä ei tule tuohon täytteeseen mitään muuta kuin kermaa ja tuorejuustoa. Ei ole minun mielestä ehkä hyvä, että en sitten tämän ohjeen mukaan ruvennut tekemään. Mutta tähän tulisi tuohon päälle kiille 2 purkkia pilttimangososetta, 2 kappaletta liivatetta ja 2 ruokalusikalliseen vettä. Sitten koristeet voit valita mielesi mukaan. Minä eilen kaupassa kahtelin valmiita kakun koristeita, mutta ei ollut semmosia minun mieleisiä. Niitä marenkilevystä tehtyjä, vai mitä sokerimassa, mikä se on nimeltään tehtyjä, niitä punaisia ruusuja ja ruusunlehtiä. Niitä olisi ollut, mutta ei iskenyt. Niin en ottanut sitten mitään olokkaan koristelematta. En ole varma, onko mulla suklaahippusia tuolla. Nehän olisi nättiä, keltaisen. Tuosta nyt tulee tuommoinen vaaleankeltainen. Mutta minä luulen, että maku on ihan hyvä tehdä nyt vaan sillä. Eli mitä minä nyt olen soveltanut, niin tämä ohjeen mukaan pohja on niin kuin on. Liivatelehen minä panin vielä 1, eli 7, kun tuntui, että tuo on niin juoksevaa. Panin ehkä puolet tästä puolen sitruunan puristetusta mehusta, puolet pistin tuonne luriitin. Ja se on semmoista just niin kuin semmoista raikasta. 2 desiä oli tässä kuohukermaa, sitten oli 250 grammaa mascarponejuustoa ja 200 gramman rasia tuorejuustoa. 2,5 desiä, no tuossa on 125 grammaa, niin eiköpä tuo liene suurin piirtein 2,5 desiä mangososetta. Ehkä nyt desin verran sitten kaiken kaikkiaan sokeria ja 2/3. Ainakin 2 kukkuraa tai lusikallista vaniljasokeria. Minä olen tämän tosiaan tähän käsin lisännyt, että tämä ei ollut tässä alkuperäisessä. Sitruunan mehu oli alkuperäisessä. Ja sitten tuli se kiilteiseen tuo mangosose, mutta se on nyt siinä. Minä en tiedä siihen mitään kiilettä. En tee mistään marjastakkaa. Se on nyt minun taas jälleen kerran minun tyylille tehtyä. Se on siinä riski silloin, jos kiilteen vielä laittaa. Olen minä joskus tehnyt silleenkin. Ja minä olen tehnyt yleensä piparkakku keksi pohjaan niin joulualla niin sellaisen luumu täytteen luumuja ja luumusosetta ja rusinoita. Ja sitten olen tehnyt niin kuin tämmöisen tuore juusto täytteen. Ja sitten olen pintaan tehnyt kiilteen tuosta klökistä. Se on oltava kokemuksen kautta, tiedän, että tuon täytteen on oltava tosi jämäkkä, eli ihan reilusti oltava siinä liivat, että se kestää sen kiilteen painon. Nimimerkillä kokemusta on, että se välikerros on painunut kassaan ja levahtanut, kun ei ole ollut tarpeeksi liivatetta. Mittepä me tässä odotellaan. Pyykkikone jyskyttää ja siellä on matto, matonpätkä koneessa. Odotellaan, että liivatelehet liukenee ja sitten minä sulatan ne kuumaan vesiin tilkkaan ja sekoitetaan tuonne sakkiin, sekkaan. Ja sitten laitetaan täyte tuohon pohjan päälle ja ei kun kylmään jäähtymään ja odottamaan vesikielellä. Tuo enkelin siipi on hirmu hyvin juurtunut. Siinä on lehet tuommoiset kärsineen näköiset. Mä sitä tutkin, että onko siinä kirvoja, että kirva on tehnyt. Mutta ei siinä ole, se varmaan kuljetuksen aikana vähän vaurioitunut lehet. Ja sitten olisiko sitten joku kissa käynyt joskus yöllä ikkunasta jäniksiä kahtelemassa ja iskenyt kyntänsä tuohon kukaan lehtiin. Nopeasti se juurtuu ja nopeasti kasvaa. Tuossa on uusimpia terälehtiä tuossa kädessä jo. Yksi isoksi auennut ja
Sitten tuolta juurelta tunkee kans yhtä alkua. Mutta minä rupean, ehkä tämä on juustokaku vaikein tai haastavin vaihe on tuo liivatteen sekoitus. Että sen saa tasaiseksi, ettei tule kokkareita. Noinkin paljon kuin 7 liivatelehteä, niin no pitää laittaa 0,5 desiä varmaan menee, ainakin kuumaa vettä tarvii, että ne kunnolla liukiaa. Vähän vatkaimella annoin hiljaa vatkaimen pyöriä, kun laitoin tuon liivatteen. Aika kivan tuntune on nyt, että kyllä varmaan onnistuu tämä hyytyminen. Suotahan minä sitä miettiä, jos voi vitsi, kun olisi lakkoja. Tekisi lakka kiilteen tuohon pintaan. Mutta kun ei ole. Minä taas oman tyylini mukaan tein tämän, että leivinpaperilla vuorasin koko tämän irtopohjavuokan ja sitten tulee siihen noista leivinpaperin taitoksista, niin tulee kuvioita, mutta tulukoon. En ole tutustunut, semmoinen tuotekin on olemassa, kun pelkästään niin kuin reuna, miksikä sitä nimitettää, joku reunasuoja tai semmoinen, että pohjalle laitetaan leivinpaperi tuon pohjalevyn ja reunan väliin painastaa. Ja sitten reunoille tulee erikseen. Kylläpä tämä on aika tömäkkä. Kestäisi varmasti jonkun kiille. Ei tässä on tuo kauppakin vielä. Lähikauppa auki, mutta semmonen. Ainakin elävä pinta on, jos ei tule mitään muuta. Aprikoosikin kävisi, mutta kun ei ole sitäkään. Aprikoosi kävisi koristeeksi. Kuivattuja aprikoosia pilkkoisi siihen tai sitten keittäisi sosseen ja tekisi kiilekuorutteen. Minä laitan sen nyt kylmään ja katsotaan, mitä minä siihen keksin. Vai keksinkö mitään, mutta huomenna päästään maistamaan. Ettei nyt ihan ilman maistiaisia jäätäs tälläkään videolla, niin minä teen, jaha. Siitä tuli Jesse. Terve. Minä tulen laskemaan sinut. Ei mennyt tulla, mutta tuli kuitenkin. Siis tämmöstä tuli siitä lihasta ensinnäkin. Liha on tosi pehmeitä, ihan suussa sulavaa, varsinkin tosiaan lihapalat. Ja sitten paistinahan se meni perunoiden kanssa, vaikka meinasin tehdä vähän muuta, mutta sitten loppuossa minä sekoitin tuon perunan juures pussin ja kiehautin sitä viikolla tai pivillä uunissa, että sain sen, niin että kasvikset kypsy ja syön tämmöisenä pataana nytte. Onkin jo nälkä, kello alkaa 4:00. Katoin, että pakkanen kiristyy, aste on nyt jo pakkasta. Kai se kävi 0 kieppeillä. Mutta minä laitan sen lämpimän, niin saadaan maistella lihapattaa. Joo, maistellaan, se on nyt kiehuvan kuumaa. Ruokajuoma ei ole parhaasta mahdollisesta päästä. Tälle ruualle laitoin veden sekkaan sen lopun sitruunamehun, mikä jäi, kun puristin siihen mangojuustokakkuun. Mutta eiköhän se siinä mene. Jääkiekko ilta olisi, mutta ei tule kai televisiosta. Eilen oli Kalpaa Tappara, niin jatkoajalla 3-2, kun se Tappara voitti. Ei tullut telkkarista, seurasin
mikä ruutusportti, entinen ruutusportti, mikä se nykyään on. Tänä iltana on sitten Kuopiossa, on siellä jäähalli täynnä porukkaa. Taas Tapparaa vastaan. On se hyvä. Tässä on nyt ehkä minun makku vähän liikaa porkkana, kun nähän laittoin siihen lihojen sekkaankin. Silloin jo ensi kerran kun paistoin ja nyt sitten vielä tässä perunajuuressa pussissa oli porkkana, mutta kyllä on hyvä. Tuo on hyvä, kun tuo liha on niin pehmeätä ja hyvin maustunutta. Mutta tämmönen mangojuustokakkuvideo tuli tästä, joka päättyy lihaparan syömiseen, että ei pääty mangojuustokakun syömiseen, mutta minä huomenna varmaan jollain videolla näytän sitten, minkä näköinen siitä tuli. Jos käyn vielä jotta kaupasta siihen lisuketta pintaan tai koristeita tai sitten maistellaan siltä, mutta ainakin hyvää on maltaa, vaikka söisi ihan tuommoisena. Mutta mukavaa lauantai-iltaa ja viimeistään huomenna palataan. Heippa!